Oikein paljon tervetuloa katselemaan meikäläisen viikonloppua. Tää on tämmönen My Weekend-video ja pidemmittä puheitta, niin lähdetään katselemaan, miten meikäläisen viikonloppu tässä videossa vierähtää. Se on terve leijunaa kaikille vaan. Kiva olla äijän kanssa taas pitkästä aikaa. Mitä me tänään tehdään? No, täällä taas vähän mönöpölkkiä. Ja ei mimmei, pelkkiä ei. No niin, Mr. Moneyman. Mites ilta rullaisee? Ei koske lauluri. Mönö. Pölö. Mitäs Kallella siellä on? No meillä on tämmönen pikku pussi mököjä. No terve. Pussi. Ite ostin S-Mix paprikan vadelman kermasoodan. Näillä mennään. Mitäs apilla? Blue Edition and M&M's. Mm. Maistulee. Terve! Mulla on tässä kaksi juomaa. Maistellaan. Eka otetaan vadelma. Mm. Joo. Eikä kiva. Takahampaat kelluu siellä jo. Cream pie. Ihana tuoksu. Vähän eksoottinen maku näin niinku perustallaajalle, mutta ihan kiva vaihtelu. Vaihtelu virkistää arjessa niin pienissä kuin suurissakin asioissa. Joku 5 minuuttia videon alusta ollaan tässä pöydän ääressä. Moro. On 18. No niin, nyt on tässä pari tuntia varmaan. Ollaanko me pari tuntia? Pari tuntia. No ei, ollaan. Ehkä ihan pari tuntia. Ollaan pelattu kuitenkin tässä ja pelihän menee sillä lailla, että mulla on tuolla siniset paholaiset. On siellä pienet torpatkin ehkä ja Aapelilla on tuolla 3 mörskää punaisilla mantereilla. Ja mitäs tällä herralla menee? Tähän löytyy vaikka jo mitä. Se on tommonen sekakäyttäjä. Joo, ei tässä. Mitäs äijä siellä ruudulla kamerassa? Itse mestarilla. Nyt lähdetään tuolta kaupittelemaan ja hakemaan tuon. Hyvät kanfavaiset. Meillä on mennessä Suuntasaari. Mainio paikka asu, ei yhtään rikoksia, johtuen yhdestä syystä, jota en voi mainita videolla. No niin, jees. Meillä on tässä peli siinä semmosilla malleilla, että Osanderi, Osku Kuusisto, on kuollut pelistä pois. Hän menehtyi viime yönä. Joo. No ei siinä, ihan hauska. Sinne ländäs. Joo, ländäs erottajalle meikällä. Tää laikmoinen mökkihelvetti. Mulla on kuseen keltaiset tällä hetkellä itselläni. Pitää varmaan alkaa rakentele sinne pieniä mörskiä. Hei, meillä jatkuu pelit. Oikein mukavaa iltaa. Noniin. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Se on Leppäsen Keke täällä taas. Ja nytten on meidän peli tullut siihen vaiheeseen, että minä, tämä auto täällä, jouluin Eeron omistamaan Mannerheimin tielle. Ja siellä on 3 taloa, eli paljonko siellä on vuokra? Siellä on ihan hyvin. Sen verran. Juu.
niin tota, tästä aletaan nyt sitten vissiin niinku pistää niin sanotusti bileä pussiin. Ja tota, mulle muuta tykätkää ja tilatkoa tää video, pistäkää tilaukseen ja se on moro. Nähdään ensi videossa. Pöytä on katettu. Aki, kiitti pelistä. Täällä niin tällä lailla, meikä voitti. Hyvät pelit oli. Kova vastus. Täälläkö tapahtuu taikoja? Ihan jäätävä viitte. No niin, Osku. Huomenna. Ränni ja känni. No me katselemme sitä huomenna. Mutta tota, oli mukava ilta. Hmm. Palaillaan astioille. Hmm. Moikka. Moi moi. Kotia kohti siis. MP näistä ledivaloista. Joo, nyt on meikäläinen saapun himaa ja tota, ajattelin pistää Fortnite tulille mun hullus gaming setupis. Tämän maitorahkan syö mustikkakeiton kanssa. No niin, nyt meikä on käynyt suihkus. Aattelin tässä alkaa pelaa vähän Fortnitea äijien kanssa. Kello on tosiaan jo 23.48. Se vähän venähti pari tuntia, jos tässä pelailis. En tiedä yhtään. No on muuten siis niinku ihan älyttömän hyviä sipsejä. No niin, nyt on päivän leikit leikitty ja kello 2 yöllä. Ja tota, pelit pelaa. Hyttä, että väsyttää oikeesti työviikon jälkeen ihan hemmetisti. Nyt hampaitte pesulle ja nukkumaan. Huomenna onkin sitten päivä uusi. Joten hei, hyvää yötä kaikille. Ciao. Ai ai ai. Hyvää huomenta kaikille. Mäkimeister täällä. Uusi päivä, uudet kujeet, lauantaipäivä. Jopa viikon suosituin päivä. Kello on 11. Tässä mursu heräsi just. Lätäpä sen hampaat. Tai meikä menee. Ei teidän ole pakko. Sitten mä syön jotain. Sitten pitäisi lähteä oikein läheiseltä K-Marketilta. El paketti. Sieltä on tullut muutama uusi kiekko. Mä tilasin lahjakortilla pari kiekkoa. Ne voidaan unboxata tähän videolle. Ja sit pitäisi lähteä heittämään ja kuvaamaan videoa. Jees, lähdetään katsomaan, miten tää päivä lähtee tästä käyntiin. No niin, eli nyt mä kävin hakemaan paketin. Täältä tuli Powergripiltä pakettia. Tilasin tosiaan muutama kiekko ja lähdetään katsomaan, mitä tuolla laatikossa nyt on. Ja tosiaan pikkumuotoinen unboxingi tähän. Ensimmäinen kiekko tosiaan Prodigy 500 muovinen feedback. On pitkään miettinyt, ties varmaan hommat tämmönen, niin otinpa testiin. Lähdetään tänään vähän testaamaan aikaa kertaa. Kivan tuntunen ainakin. Seuraava kiekko on 500 muovinen Archive. Tässä on pikku kupu. Mutta ei saa tämän mitään. On hyvän tutunen kädessä. Sitten yksi tämmönen Color Glow F3. Jees. Tää on aika hito hyvän tutunen kädessä oikeastaan. Niinku, no ei mikään älytön kupu. Pien kupu. Ja tota, sopii forellekin aika hyvin ja rystylle. Varmaan aika kiva kontrolloiduissa mettäheitoissa. No niin, nyt on vähän kiire aikataulu jo. Mulla on tässä puuroa, mustikalia, mustikkasopalla ja mulla on tää maitorahka, mustikkasopalla, mustikka. Sitten on omenamehua. Kello on jo jotain lähemmäksi 12, niin tää on niinku mun aamupala. Ja lähdetään tälle liikenteeseen. No niin, nyt on bagi säläs ja meikä on valmis lähteä radalle. Vähän kiire tulee, pitää polkea varmaan aika täysin. Nyt on käyty heittämässä
sanotaan, että oli tatsi kyllä niin hukassa kuin olla ja voi melkein. Ainakin puttaaminen oli niinku, oli kyllä pirun vaikeeta, kun siis kun ei kuukautta oikein silleen jo aktiivisesti treenannut ja käynyt heittämässä, niin huomas sen kyllä. Oli ihan hauskaa, saatiin video kuvattua ja sillä lailla. Nyt pitäisi syyä, kun varmaan kanapastaa, mulla tuli jääkaapissa kanapastaa valmiiksi tehtynä, niin sitä. Sitten mä ajattelin, että mä voisin editoida nyt tota Prodigy Mystery Box-videoa, mikä just kuvattiin tuossa tänään. Ja voisin editoida sen, jos sen saisi tuosta editoitua tai sitten ainakin aloitettua sitä. No niin, nyt on video editoitu. Mitäs sieltä tuli pitkä? Tuon verran. Menkää katsomaan, tää on jo YouTubessa. Mut tosiaan, nyt kello on 7 illalla. Pitää katsoa vähän mitä sitä seuraavaksi duunailis. Pitäisikö mennä hetkessä pelaa vaikka Fortnitea vähän? Voisi olla ihan hauska. No niin, tossa tuli hetki pelattua Fortnite nyt. Kello jotain vähän yli 9. Voisi tehdä kananmunaleipiä ehkä vähän. Chicken eggs. Sitten vähän majoneessi. Majoneessi on tärkeä osa leipää. Ketsuppia. Nää on aika hito hyviä leipiä. Miettikö te ketsuppia leipää? On vähän randomin kuulonen, mutta kauratyynyt pitää paahtaa. On muuten hyvä. Mitä muuta mä tarvin? Margariinin. Tämä on muuten aika priima leipiä. On sit niinku Lidlissä hyvä margariini. Vitador Maiju. Maksaa joku euro varmaan. On muuten hyvä. Joku 70 senttiä ketchup milled. Paprika majo. Siinä on majot ja ketsupit voideltu molemmista. Tuonne väliin kananmunat ja se on niinku ready. On muuten piru hyvää. Kannattaa testaa oikeastaan. Joo, kello on nyt 1 yöllä. Pelailin tossa. Mitä mä pelasin? Toihan varmaan viehti 5 tuntia, olisiko viehtynyt. Käyis katsoa vähän tuolta pakastimeen ihmeellistä maailmaa. Katho. Ainon samettinen nougat. Eiköhän oteta puolipaketillista siellä jäljellä, niin eiköhän syvän loppu. Joten nyt varmaan vähän voisin katsoa sykettä. Syket vittu, että on hienosti hiukset. Paskasen näköistä. Pitää vähän katsoa, monet menee nukkumaan. Ajattelin mennä silleen vielä ehkä pelaa Fortnitea friendin kanssa. Mut samalla mietin, että jaksanko, koska mä haluaisin ehkä vähän nukkuakin. Koska Rudi kysyi mua aamulla heittämään. Niin mahdollisesti lähden heittämään, jolle ei ole aivan skeidasää. Sitten meidän perheen kanssa mummolla ja papalla käymään huomenna isänpäivä. Joskus 1:00 lähdetään sinne päin. Ja, pitää nyt vähän katsoa, miten aikatauluttaa tämän homman. Huomenta, kello on nyt, mitähän se on? Joku 20 yli 9. Ehkä. Ja meikä heräili äsken. Pitäis syyä ihan justiinsa jotain. Ja sitten lähdetään sinne Rudin kanssa heittämään. Siellä on vähän räntää satu äsken, mutta mä katsoin sää tai toi sadetutkan, niin ei pitäisi sataa nyt sitten enää hetken päästä. Tuosta laitoin vähän väkiä kaikkea uutta kiekkoa ja sellaista, että lähdetään vähän testaisi. Mitä sitä? Miten lentelee? Vähän treenailee. Taas aamupalaksi maitorahkoja ja puuroa. Iso kulho puuroa. Moi Rudi. Moi! Pitkästä aikaa. Miten teillä menee? Mulla menee ihan ok. Hyvä. Jee. Lomilla. Minä olen loma. Jees. Vähän ollaan täällä frisbee-golfaamassa. Täällä on paskaa maassa. No niin, nyt meikä on tullut heittämästä
Tässä pitäisi varmaan syödä nyt vähän kanapastaa. Meikällä täällä syödään sitä ja puoli tuntia, niin tulee niin meikäläistä hakemaan muut perheenjäsenet. Me lähdetään sinne mummolle ja papalle käymään, niin tulevat hakemaan meikäläisen täältä. Ja puoli tuntia tosiaan siihen, niin syyä kerkee tässä ja laittaa jotkut paremmat vaatteet päälle. Vähän rehujakin sinne ruoan mukaan, niin näyttää terveelliseltä. Mölösä miehen tiellä pitää. Eikä mitään saatanan kauramaitoa, vaan kyllä se ihan pitää olla lehmäutareista niistettyä. Ai saatana. Mikäs teidän lempiruoka on? Meikäläisen se yksi ehdoton lemppari on kanapasta. Nonni. Lähden sinne mummolaan, mummolle ja papalle. Jees, moi. Mummolasta kotiuduttu. Käytiin tosiaan siellä perheen kanssa mummo ja papa luona viettää vähän isänpäivää. Ja nyt mä vähän kattelen fiiliksiä, että lähdenkö salille kohta friendin kanssa vai otanko ihan chillisti sunnuntai-illan. Ainakin hetken tässä himassa on ennen kuin lähden salille, jos lähden. No niin, nyt on treeni duunattu. Kello jotain 10 illalla. Nyt pitäisi lähteä himaan syömään jotain ja suihkuun. Sitten pääsee nukkumaan ja pitää huomenna töihin. Come on! Tekee ihan helvetistä mieleen lähteä töihin! No niin, meikä on käynyt suihkus just. Nyt nopeasti syön jotain ja hampaanpesuille ja nukkumaan, koska viime yönä tuli nukuttua oikeastaan aika vähäiset unet, joten nyt sitten haluaisi nukkua vähän enemmän, koska huomenna on aikainen herätys töihin. Ja siellä ei kuitenkaan haluaisi olla ihan täysin väsynyt. No, tuosta tosiaan tuommoinen kevyt kanapasta annos vielä ennen nukkumaan menoa. Kyllä lotisee ja lätisee. Juu, se oli semmonen viikonloppu se. Jos tykkäätte tämmöistä videoista, tämmöistä vlogityyppisistä seteistä, niin pistäkää ihmeessä videolla peukalo pystyyn, nimittäin sitten minä tiedän, tykkättikö vai ettekö. Tilaa, jos tilaat. Jos et tilaa, niin koita tilata.